Moi, mä oon Heikki ja mä täytin tänään 30 vuotta. Happy birthday, congratulations. Happy birthday with salutations. Happy birthday, may your stars stay blue. Happy birthday to you. Mutta rehellisesti sanottuna mä en vieläkään oikein näe itteeni hirveän aikuisena ihmisenä. Mun mielestä on hullua, että mulla on annettu niinkin paljon vastuuta kuin mulla on. Mulla on myönnetty asuntolaina. Kenen idea se oli? Tälle jätkälle. Mutta kyllä sitä alkaa pikkuhiljaa hyväksymään sen, että nyt ollaan sitten isoissa ympyröissä. Tuplajäniksen verran. Mutta se on hämmentävää ja vähän pelottavaa. Paljon puhutaan myös X10 kriiseistä. 20 kriisiä ei lasketa tosin. Mulla itsellähän ei siis minkäännäköistä kriisiä ole, koska mulla on 5 vuotta nuorentava pipo päässä. Ja vastapainona mä voin käyttää tällaista. Tää on siis Snug Rug trademark. Tää on siis huopa, jossa on hihat ja tasku. Eikös tällaisia kuulu nyt sitten käyttää tästä eteenpäin? Ja paljon kylpytakkeja. Mutta puuttuu vielä sellaiset tyylikkäät tohvelit. Täytyy laittaa listalle. Ai hei, mä en huomannutkaan teitä siinä. Eikö ole hirvittävän ärsyttävää, kun noin tehdään? Mä vaan asetin tämän kameran jalustelle kuvaamaan itteeni. Ja pointtina oli tehdä vitsiä siitä, että sen sijaan, että mä lukisin tämmöisiä aikuisten kirjoja, mä oikeesti luenkin sarjakuvia, joka on piilossa siellä aikuisen kirjan alla. Mutta sitten oikeesti siellä on taustalla vielä huonompi sarjakuva, tai ehkä vähän vähemmän tunnettu. Ehkä ei niin hyvällä maulla tehty kuin tämä meidän lepakkomies. Ja rehellisesti mulla ei oikein mielenkiintoista sitten pysynytkään enää tässä tämän videon tekemisessä, joten mä tein sen näin. Olisi ollut tosi hyvä vitsi, jos joku oikeasti hyvä olisi sen tehnyt. Eikö olisi ollut aika hauska? Toisena ongelmana oli se, että nämä kirjat on niin eri kokoiset, että oli hankala piilottaa, tämä lähinnä oli hankala piilottaa alimmais, koska tämä oli ikään kuin se huonoin tai se, että ethän se nyt tällaista lue. Siis tämähän on Thomas Tomska Ridgewellin kirja. Jotka ette tiedä, niin te ette tiedä ja sitä ei kannata alkaa selittämään. Tää on hyvä, tää on hauska, mutta tää ei ole välttämättä semmonen, ei tää ole mikään Batman. Mulla on näitä enemmän kuin näitä vaan yksi. Mutta Riisitty Suomi, tämä sain synttärilahjaksi. Eli oikeestihan tää on siis kirja-arvosteluvideo. Ei oo, mutta se Riisitty Suomi on tähän mennessä ollut todella hyvä. Ja tänään sopivasti, kun mä täytin nyt tämän 30, niin mä olen kotona kipeänä tämän päivän vielä. Lääkäri käski ostaa kalsiumtabletteja. Jälleen tässä samalla tuli ideaksi, että olisi ollut ehkä hyvä semmonen demonstrointi, että otan tuommoisen, syön sellaisen, mutta kun mä otin sen tämän päivän annoksen jo, niin en sitten ottanut enää. Nyt kun on täyttänyt 30, niin täytyy muistaa semmonen sovelias moisture. Muistakaa aina käyttää kosteusvoiteita. Mä näköjään sitten valitsin tämän kohdan nyt sitten, missä mä istuskelen ja höpöttelen tälle kameralle. Mulla oli itse asiassa se idea, mikä mulla oli tälle videolle, oli itse asiassa paljon varmasti mielenkiintoisempi, koska mä ajattelin mennä ulos ja jostain metsästää semmoisen nopeusrajoituksen. Mä en edes muista nyt sen nimeä. Skyltti, missä on nopeusrajoitus. Onko se vain nopeusrajoituskyltti? Pää ei just toimii ja puhelin on liian kaukana, että alkaa sen googlettamaan. Mutta kuitenkin, koska tässä ympärillä on hirvittävän paljon kaikkea tietyömaata, niin siellä on näitä 30 kylttejä. Niin mä ajattelin, että varmaan arvaattekin jo, että mä ajattelin mennä semmoisen viereen, joko siitä ottamaan kuvia tai poseeraamaan, että oon 30. Mutta sitten mä päädyinkin istumaan tähän käsinojalle tällä. Mä istun tässä nyt ensin. Joo. Taustalla on Metal Gear Solid 5 pausella odottamassa, että mä pelaisin sitä. Se on se, miten mä nyt sitten tämän päivän vietän. Samalla kun vaimo on töissä raatamassa ja juniori on koulussa raatamassa, niin mä olen täällä pelaamassa pleikkaria ja odotan, että pesukone lakkaa pyörimästä, että mä voin sitten sen jutun tehdä. Pistän ne kuivumaan ne pyykit. Se on se urhea asia, minkä mä teen tänään. Mä havaitsen pientä ehkä sarkasmin tynkää tässä mun puheessa, tai kyynisyyttä ehkä. Tai voisi muuten laittaa kaamoksen piikkiin tai vastaavaa, mutta kun ulkona on todella kaunis ilma, niin sitä ei oikein. Mä vähän tästä avaan tälle. Ette näe, koska se linssi ei. Mutta näin. Se näkyy aika vähän. Mutta siis siellä on täysin kirkas sininen taivas, tosi nättiä on ulkona. Ja mun tekisi mieli mennä sinne, mutta sitten toisaalta se vaatisi, että mä
pistäisin vaatetta päälle. Ja siis se vaatisi sitä yritys. Jotain pitäisi tehdä sen eteen, että mä pääsisin ulos. Ja kun on paljon helpompaa olla tekemättä asioita, niin mä valitsen sen nyt. Kun on nyt kumminkin mun syntymäpäivä, niin mä valitsen olla tekemättä nyt sitten sitä. Voisin ottaa tämän pipon pois päästä, koska mä en tiedä, mä tykkään miltä se näyttää mun päässä, niin se on sen takia ollut tossa nyt, sen takia se otettiin mukaan tähän videoon, koska se oli kiva. Mä vähän mietin tälle päivälle, että olisinko mä lähtenyt käymään esimerkiksi M-roomissa. Mullahan ei nyt hirveästi mitään happeningia ole, karva kautta karvotus, muuten päässä on vähän tämmöistä haiventa nyt, mutta mä ajattelin, että jos se olisi semmoinen hemmottelu, minkä mä tänään itselleni tekisin, mutta sekin vaatisi taas sitä, että mä lähtisin ulos. Ja tänään mä vähän mietin, että se olisi vaan enemmän sitä, että mä oon kotona, koitan saada tämän vireystasoni takaisin semmoiselle normaali tasolle. Mä sanoin just taso 2 kertaa, se vähän mua häiritti, mutta vähän se tekisi mieli koittaa uusiksi sana, mutta sitten se taas laiskuus tulee eteen. Tosi paljon kiitoksia kaikista onnitteluista ja vaimolle siis vain elämään ja eräille tietyille kollegoille sinne töihin semmoiset terveiset, että kyllä varmasti tulen nauhoittamaan sen Antti Tuiskun 100 salamaa just sulle. Tiedät kuka oot, mutta nyt sitä ollaan sitten... 30 on 30. Niin. Kiitos kaikille onnitteluista ihan oikeesti. Ja suuri kiitos mun vaimolleni. Anne, sä oot paras. Sä oot ihan huikea nainen. Sä oot niin mahtava, että mä käytän sanaa huikea. Mä en oikein pidä siitä sanasta, mutta se on tarpeeksi suuri, mutta silti semmonen vähän hassu. Vähän niin kuin meidän rakkaus. Toi kuulosti tosi Kuulosti tosi juustoselta, mutta mä oon vähän tämmönen. Mä menen nyt takaisin tähän sohvalle, joka on tässä, ette nyt just näe, mutta se on tässä mun takana. Että mä voin vaan siis kaatua. Mä voin näyttää, että muuhun ei satu. Okei, ootteko valmiina? Nyt lähtee. Aamupalassa mä sain tänään kakkua, mikä oli ihan mahtavaa. Niin koska tosiaan oli... 30. Kiitti Frederik. Viettäkää hauska keskiviikko. Kohta alkaa viikonloppu. Ja sitten voitte taas ryypätä. Anteeksi, ei sen pitänyt olla ihan noin alentuvasti sanottu. Se piti olla semmonen vitsikäs, semmonen hassu. Mut pitäkää hauskaa ja ajakaa varovasti. Hau.